Kaukaisessa paikassa sijaitsee kiehtova, kaunis muumilaakso. En pidä talvesta. Täynnä arvoituksia ja ihmetyksiä. Hah? Miksi sudet ulvovat noin? Kylmyys tuntuu jo ilmassa. Nyt alkaa olla kiire valmistautua talveen. Hyvää yötä teille. Kaikki on nyt valmiina talviunta varten. Hyvää yötä. Halojaa! Halojaa! Herätys! Älkää nyt koko talvea nukkuko. Rauhoitutaan. Ei hätää. Kaikki selviää. Mistä on kysymys? Äiti, joku on ovella. Joku, jonka nimi on Joulu. Maailma on täynnä suuria ihmeellisiä asioita heille, jotka eivät ole valmiina. Mitä nuo ovat? Lahjoja? Kuinka jännittävää, mutta miksi? Minä selvitän, kuka se Joulu oikein on. Löydän, kyllä ratkaisun. Tule mukaan Muumipeikon suureen taikatalviseikkailuun. Tervehdys, ystävät! Minulla on muistaakseni kirja, jossa kerrotaan, miltä joulukuusi näyttää ja mistä sellaisen saa. Mistähän se joulu pitäisi? Ja miltä joulu näyttää? Kauniilta merihevoselta. Muumien taikatalvi. Kohta elokuvateattereissa.